for the top of the project out. Oh. Ela. Oh. Mitäs tässä? Tässä oli muutamia uusia aseita. Just. Minnekä se on singon panoksi? Niin siis eikö tässä oo enää päälliköitä tai niitä? Mietit. Oh. Elähän painat. Ei. Onko tämä kova? Se niinku ihan ihmisiin vajinkin autoihin. Niitä. Niin ne menee.
Semmonen mesta on. Mitä on niin toi laatikko? Vähän mahdotonta juttu sitten taas. Siinä on parhaat renkaat, menee kaikista läpi, sitä etuutustuu. Sillä lailla. Se on ihan älytä ja se kuluttee ihan mahdottomasti. Kaakeli.